ja yllättäis perhe. Sen suht perheessä, kainta perhe. Mä oon syönyt teikkaa, kun mä nyt hiileille ja viskille. Ai elä. Niin, niin mä jätän meiltä, missä ajaa itseasiassa. Jätä meiltä. Kuolee se selinää, Filko. No tulee minun juurta, oppi. Rubeni Lappereis. Mä näkin yhtä. Mä näin yks. Come on, yks kill. Raskes on. Ärkä ujaks, vaata mä... Me peame sen ära võtma, Ruben. Se kill ei tohi olla simpistä. Amazing. Never back.